Sul polemicret. Panna se nais Ragnarok vi mistä onkin. Hea. Yhdessä näkyy näyttävät playgroundissa tähän tapet. Me... Mitä ei tohiks tää? Mä oon sitten tätä tee playgroundia. Aa, oikee. Okei. Okay. Kolme nimestä alas. Ne maat verossa. Ei, ei pruukin olla. Sä ostat sille Dark Bomberi. Mä pein viipaksen juurta ostamaan sille jakso. Ne tyypit läksit samassa, nagu, läksit se duo asjassa. Ralf ja Nanu teevät se duo. Mm-hmm.